Nyt on elämä pakattu Defenderiin ja etelämies suuntaa sohjoiseen pohjoiseen Lappiin rakentaa uutta elämää. Perille Lappiin on päästy ja kotiuduttu uuteen asuntoon. Matka on saattu pari muuttoja, kun Defe päätti 30 kilsaa ennen Oulua, ettei akku enää muuten ladata. Pienten kommervinkkien jälkeen matka jatkui sit ilman paloja ja musaa. Onneksi Rovaniemen jälkeen laturi rupesi taas toimii ja musat sai takas. Nyt Defe on saanut uuden laturimen ja taas on huolettomia kilometrejä edes. Mut miten sit tänne päädyin? Lyhykäisyydessään. Elämä etelässä meni uusi ja siinä samassa rytäkäs Kotka vaihtui Lapin maisemiin. Sirkan kylää, 5 kilsaa Levin rinteestä. Täällä nyt sitten rakennetaan uutta elämää luonnon keskellä, pois etelän hektisyydestä ja kiireestä. Yksinkertaisempaa elämää. Tarkoitus on siis nauttia luonnosta, kalastaa, retkeillä, käydä vaeltamassa ja seikkailla Defellä. Vaikka NS ollaan kaukana kaikesta. Mutta harrastusmahdollisuudet täällä on aivan loistavat. Ruotsin ja Norjan lohioille pitkä matka, lautailee pääsee kotitunturis ja vierestä löytyy ylläs- ja pallastunturit. Jatkos pyrin tekemään aktiivisemmin videoita ja vähän dokumentoimaan tätä uutta elämää pohjoisessa. Kanavan sisältö hieman myös muuttuu siitä, mitä se on ollut, ja kalastuksen rinnalla tulee myös retkeilyvideoita. Tässä onkin suunnitteilla pari reissua Ruotsiin koko heinäkuun Norjassa ja katsotaan, mitä kalastusta syksyllä keksitään. Hienoa olisi vähän päästä kartoittamaan haukivesiin. Vene on vielä ainakin kesän Kotkas, mutta ehkä se sieltä jossain vaiheessa tänne roudataan. Ensi fiilikset parin viikon jälkeen on mahtavat. Vappu on vietetty, rinteessä viikko laskettu, synttäreet juhlittu pallastunturilla, kilpparilla käyty kattoa pilkkikisoja ja särkit tunturilla käyty tulistelemassa. Ilma täällä on raikasta, hiljaisuus ihanaa ja ihmiset on positiivisia. Tuntuu todella erikoiselta lähteä haikkailemaan tunturin työpäivän jälkeen. Pää ei ihan pysy kaikessa mukaan. Odotan kyllä innoa, mitä kaikkea mahdollisuuksia Lappi voi tarjoa. Uusi elämä tarkoittaa myös, että kalastajan Kymion videoiden tekeminen jää määrittelemättömän mittaiselle tauolle. Somea yritetään jätkien kanssa päivittää parhaamme mukaan. Instasta pääset seurailemaan toiselta tililtä Lappielämää ja toinen tili säilyy kalastusinstana jatkossakin. Eka kalareissu on kesäkuussa ja suuntana silloin Pohjois-Ruotsi. Joten seuraava video tulee sitten sen jälkeen. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro!